tehtävien jakaminen, palautus ja arviointi tehdään Shopee-sovelluksen avulla. Siinä opettaja tekee tehtävän ja lähettää sen luokalle, tässä tapauksessa oppilaalle. Oppilas avaa tehtävän omalla tilillään ja lähettää materiaalit lisäten sinne kuvia, esityksiä, tekstitiedostoja takaisin opettajalle. Opettaja vastaanottaa Shopee-tilillään oppilaiden lähettämät tehtävät, tekee niihin merkinnät ja sitten vielä palauttaa arvioidun työn takaisin oppilaalle. Seuraavaksi katsotaan, miten se tapahtuu käytännössä. Aloitetaan lataamalla App Storesta Shopee-niminen sovellus. Sen jälkeen, kun sovellus on ladattu, avataan se ja kirjaudutaan. Voit kirjautua ilmaiseksi. Ensimmäisessä vaiheessa kysytään, oletko opettaja vai opiskelija. Voit kirjautua Google-tilillä tai sähköpostilla. Saat ensin yhden luokan. Luodaan luokka ja annetaan sille nimeksi Pasin luokka. Ja sen jälkeen siinä on olemassa myöskin koodi. Tallennetaan tämä. Tämä koodi on tärkeä, se on se, jonka jaetaan oppilaille. Sen jälkeen mennään omaan luokkaan ja täytyy lisätä tehtävä, assignment. Lisätään uusi tehtävä painamalla plussaa ja annetaan sille nimeksi vaikka kirjoitustehtävä. Painetaan tallenne. Tehtävässä päästään paikalle ja tänne jaettuun kansioon, shared folderiin, voidaan lisätä erilaisia dokumentteja ja aineistoa, mitä tarvitaan. Olen tehnyt Pages-ohjelmalla valmiin tehtävän annon oppilaille. Tallensin sen iCloudiin, painan sieltä, valitsen Pages ja otetaan sieltä kirjoitustehtävä lisäohjeineen. Se lisätään tähän automaattisesti. Lisään tähän vielä niin sanotun tämmöisen ääninäyttä, vielä sanon tämän saman asian. Painan kohta nauhoita ja kerron, mitä pitää tehdä. Avaa liitteenä oleva Pages-dokumentti, lue ohjeet tarkkaan ja tee tehtävä huolella. Sen jälkeen vain tallennan tuon siihen. Oppilas voi kuunnella opettajan omalla äänellä antamat ohjeet. Sen jälkeen sinun hommasi on tehty. Oppilaan osuus on samanlainen kirjautumisen osalta pienin muutoksin. Hän kirjautuu ilmaiseksi, valitsee I am a student. Oppilas voi kirjautua käyttäjän nimellä ja lisätä tiedot. Huomaa, että sähköpostiosoitetta ei tarvitse laittaa. Oppilaan näkymässä homma menee seuraavalla tavalla. Ensin liitytään luokkaan ja siinä on se koodi, joka saadaan opettajalta. Ja koodi oli tällainen kuin IF5Z. Kolme. Sen jälkeen liitytään ja siellä näkyykin Pasin luokka. Siellä on yksi tehtävä, kirjoitustehtävä, johon mennään. Ja sieltä löydetään tuo itse tehtävän anto, joka voidaan avata siitä suoraan. Se lataa ja näyttää, että mikä on tehtävän antona. Siinä on ääninäyte. Voidaan kuunnella se, että mitäs ohjeita sieltä tuli, ja kun homma on valmis, olet kuunnellut sen ja lukenut tehtävän, voit painaa plussaa ja lisätä oman vastauksesi. No, sekin löytyy meiltä tuota iCloudin Pagesista, kirjoitustehtävä possu, jonka oppilas on tehnyt. Ja ladataan se. Sen lisäksi voidaan ladata vielä jonkinlainen kuva, valokuva kirjastosta. Otetaan sellainen, joka on tehtävän mukainen, possusta ja hämähäkistä. Lisätään se. Sitä voi vielä vähän rajata tai muokata. Laitetaan se, jolloin se latautuu. Ja kun tämä on tehty, niin oppilas
on tehnyt oman osuutensa ja siirrytään jälleen opettajan näkymään. No niin, sitten katsotaan miltä se näyttää opettajan näkökulmassa. Siellä näkyy se kirjoitustehtävä ja siellä näkyy sitten sen jälkeen myöskin ne oppilaat. Jos oppilaita on useampia, niin näkyisi kaikki tässä allekkain. Ja kun avataan tehtävä, niin huomataan, että siellä onkin se oppilaan lähettävä possu, niminen tarina. Avataan se ja voidaan lukea se sieltä. Tehdä omia merkintöjä, jos halutaan. Siellä on myös se valokuva. Ja kun se avataan, niin siihen voi myöskin piirtää päälle. Ja voidaan tehdä havaintoja. Tai voidaan lisätä jonkinlainen puhekupla tonne. Hieno kuva. Ja jotain muita, jos halutaan. Valitaan done, eli sekin on. Ja annetaan vielä koko työstä painamalla plussaa jonkinlainen kommentti. Annetaan tällä kertaa kirjoittamalla. Noin, ja tallennetaan. Ja kun työ on arvioitu, niin oppilaan näkymässä se näyttää siis tältä. Tuossa kirjoitustehtävän ja klemmarin värissä on pieni tuommoinen punainen rinkula, joka kertoo, että työ on arvioitu. Ja huomataankin, että siellä on ne omat oppilaan ohjeet, sen jälkeen oma possutarina, siinä on se kuva. Ja kun nyt oppilas lataa tämän kuvan, niin se näkee ne opettajan tekemät piirustukset ja kommentit, näkee kuka sen on antanut. Ja vielä kommentti ihan erikseen, että mitä opettaja kertoi. Nyt on homma tehty alusta loppuun, tehtävän anto, tehtävän palautus ja opettajan arviointi.